No niin, äijät, rank 30 muu, please mä haluun saada tää. Mulla on kirjaimellisesti 9 voittoputki, tää ei oo mitenkään kauhean vaikea pelata tätä trio showdownia. Täällä on mun klaanilainen joku Jupiter. Toi on Goat ja sit täällä on joku Twix, mä en tiedä kuka tää on. Mut silleen mulla on planeetta joku suklaapatukka tiimistä, niin let's go! Tai oottakaa, venakkaas nopea, sari, oot. Nää tiimiläiset kilahti, kun mä lopetan ton matchmakingin. Missä se nyt täällä on? Oottakaas. No niin täällä. Kattokaa. Sijoitus 3 on -3 pokaalia ja voitto on 12 pokaalia. Ja jos sä pääset kolmannelle siellä, sun win streak ees häviin, niin tässä on tosi helppo nousta pokaaleja. Ja varsinkin tää Mou, mulla on se ihme juttu sille, se ihme joku mutaatio tai mikä se on. Niin täällä on tosi helppo nousta pokaaleja. Mä sanoin, että jos te haluatte saada rank 30 hahmo, pelatkaa Trio Showdown, niin okei, no niin, let's go tiimi. Oh shit, kuka tuot tulee, totta joku tonttu. Okei, noi ei oikein iloisia, mutta kattokaa, no niin. Nyt mä sain tää aimbotin, kattokaa! Mä oon tälleen vihreä nopea. Toi on ihan sairas, ne pallot niinku seuraa sua. Sä niinku osut käytännössä joka shotiin. Jopa mun aimilla mä osun. Okei, mitä toi? Okei! Äijät, mä keskityin tohon Megiin. Okei, please, ette nyt kuole. Mä keskityin tohon Megiin, miksi se oli noin nopea, mut joo. Okei, mä luotan tähän suklaapatukkaan. Kama 5 sekka. 4, 3. Okei, jos ho! Ja mä vielä snaippaan, onko oikein tää suklaapatukka ihan sairaat. Ehkä mä vaan sanoin tätä Twixiksi, enkä suklaapatukaksi, tää ei voi kilahtaa. No niin, ja sieltä otetaan. Ja helppo. Oh shit, se spawnaa joku. Okei, ei mitään hätää. Älä kuole! No. Mä kostan sun puolesta, kattokaa. Nyt mulla on aimbot, mä ammun vähän tonne päin. Okei, no se ei osu. No niin, let's go. Vielä pitää ottaa yksi joukko. Eiköhän mitä? Se on top 2 jo. Se on rank 30 minkä. Siis pakko tää oltava rank 30. Tästä tulee joku +6. Okei, no niin, yes. Ja se on rank 30 mou, 10 win streakia, ei ollut kauhean vaikeeta. Shoutout Jupiter, mun lempiplaneetta heti maan jälkeen. Se on siinä. Elämäni helpoin R30. Okei, nyt mun pitää laittaa jäähyväisviesti. Näin. Ei, shoutout näille äijille, kiitos. No niin, äijät, sit on yksi päivä, kun mä sain ton mou rankille 30. Ja kattokaa, mille rankillä mun mou on nyt, ei kun venaa. Tää ei oo kyllä mou. Mun mou on jo rankillä 31. Silleen, tää oli yhdessä kohdassa 1070 pokaalis, mut... Mä hävisin pelejä. Äijät, koita grindata rankille 35. Tää on niin helppoa Trio Showdownissa, varsinkin moulla. Koska kattokaa, mulla on jo toi tasolla 3. Mä en tiedä, millä tuurilla mä oon jo saanut toi tasolle 3. Mut mä päkkäsin mun viimeisestä 3 boksista näitä. Ja mou on yksi näistä travelereista, joka kuuluu tähän. Joten moul on aika helppo nousta Trio Showdownissa. Joten mä tiedän, mä menen grindan lisää mouta ja koita saada tän rankille 35. Ai niin, sit mä myös äsken ostin 24€ gemei, kuten näette. Sit mä koitin sen jälkeen vielä ostaa 12€ gemei, mut mun kortti jäädytettiin pankin toimesta. Sitten joku sieltä pankissa soitti mulle, oli silleen, että joo, että oot sä ostaa tähän Brawl Starsiin näin paljon gemei. Mä olin silleen, että joo, kyllä mä oon, että mun on pakko uhkapela näitä palpeisiä siinä juttuja. Sitten se oli vaan silleen, okei, ymmärrettävää, nyt mun kortti pitäisi olla taas auki. Joten please anna mun ostaa nyt näitä gemei, mä haluan päästä uhkapelaa. Älä please tuu nyt mitään virhettä, älä please tuu nyt mitään virhettä. Oh! Yes! Sain virtuaalisia gemejä, yes! Oo, ei, että mä käytin just 36€, mut ihan sama. Kattokaa paljon mä saan Mr. Krabs rahaa. 30 000. Äijä, tällä rahamäärällä Mr. Krabs antaa mulle joku suuka tai jotain. Okei, tänne nyt paras olla vörttidiili, mut rip sinne meni. 30 000 rapurahaa, mä saan jonkun jutu. Mä leikit kärrää meidän klaani täällä yksi. Damn, kattokaa paljon mä kärrää meidän klaani täällä, ihan sama. Mulla on uhkapeliaddiktio klaanille enittäväli. Okei, äijät, mut nyt mä ostan tän, täältä saa Mr. Krabskini ja jotain muuta, ei mua ei kiinnosta nää muut. Gimme that! Oh, mitäs tää tulee? Okei, mua ei kiinnosta tää. Tää on varmaan ihan huono. Enää mitä muuta, ja sieltä se tulee Mr. Krabs. Kelle tää skini ei, se on tikille. Äijät, mä vaan ostin tää skini, mä ees katso kelle tää on. Okei, kiitos. Sitten tulee tää Star Droppe. Ja, oho, mä sain legenä. Tän jälkeen vielä tulee yksi lege Star Droppe. Eli mä saan niinku 2 lege Star Droppea. Okei, mitä tää tulee? Please supercharge. Okei, 1000 kredittiä. Ja nyt tulee vielä toinen lege. Oh my days, mä voin saada 2 lege Star Dropista tai näin huonoa. Okei, ihan sama, mä sain Mr. Krabskin, niin se on tärkeä juttu. Ja nää loput 22 000 rapurahaa, mä käytän seuraavassa videossa, mä ostan jotain. Joten tilatkaa kanavaa ja liketkää videossa, jotta te ette missään mun seuraavaa videossa. Tulee olemaan ihan sairas. Seuraavassa videossa me uhka pelataan niin paljon, että hampaat kolis. Okei, mä en tiedä mitä mä selitän. Mut nyt mä mennään Trio Showdowniin. Et sinne meni just 36€. Laita oven kiinni ja avaa Red Bull, ihan sama. Nää on sit 1050 pokaalipelejä, että nää on kunnon tryhipelejä. Okei. Ei. Mulla on 2 spektaa, menkää pois. Mut niin, joku äijä TikTokissa arvosteli, että tää on paras gadgetti. Ja mä en tiedä, millä tuurilla mä saan tasolle 3 heti. Mut silleen selvästi Brawl Stars on mun puolelle. Miten mä kuolin tohon? Okei, nyt tää ei saa kuolla. Mut äijä, täällä on niin helppo voittaa pelejä, kun mä otan tasolle 3. Mene nyt sinne ihme maailma. Please et kuole, please et kuole. Oh my day, set! Okei.
On nyt elos yksekka, no niin kiitos. Äijä, tää on vähän paha tilanne, mut mä hoidan tän. Oh my god, man. Se on -9, ihan sama. Ei hätää äijät, mun on saatava tää rank 30, kyllä me saadaan. Ei siis rank 30, vaan rank 35. Täällä pelin muodossa kaikki pelaa kolttia. Kattokaa vaikka, koltti. Täällä on niinku jokaisessa tiimissä koltti. Miksi mä en pelaa kolttia? Koska mä en osu sieltä. Mennään, nyt pitää osua, niin tulee aimbot. Näin, kattokaa miten vihreä maailma, kun on vihanen. Okei. Oh, ja sieltä lähti. Oho, minne sä ammut? Lälälää. Ja tiimiläinen kuolee, on yllätys. Ja molemmat tiimiläiset kuolee. Äijät, miten vaikea se on vaan saada hyvä tiimiläinen? Jotka ei kuole? Okei, nyt lähdetään karkuun. Nähdään. Okei. Ja molemmat taas kuollut. Mun pitää vaan kerran. Venää, mitä täällä on tapahtunut? Täällä on kunnon massamurha. Mä sain just 11 mehua tosta, mä vaan keräilin noita. Okei, ois voinut ehkä ottaa, mun joukkuekaverit syntyy, mut ihan sama. Ja tietenkin tää nyt apkaa tässä. Me ollaan edelleen pelissä. Äijät, mä en saa ikirank 30 tätä menoa. Ja sieltä jätetään. Okei, mä ollaan jo top 2. Tässä tulee pluspokaali, ei mitään hätää. Okei. Oh! Ei, nyt tiimi, tehkää jotain, ekan kerran! Okei, nyt mulla on 2 kolttia tiimissä, tuollakin on 2 kolttia. Kaikki vaan pelaa kolttia. Mä en tiedä, onks joku TikTokkaaja sanonut, että koltti on paras tässä pelimuodossa, vai miksi kaikki pelaa tota. Mä väitän, että joku äijä sanoo TikTokissa, että koltti on paras ahma, vaikka tää ei ole lähellekään paras ahma tässä muodossa. Sit kaikki vaan pelaa tätä, koska niille on omia mielipiteitä. Kyllä te hiffaatte, jos ootte yhtä tyhmiä kuin minä. Oh damn, mä otan ne mehut koltti. Okei, oh, ei. Sä et lähde puske. Oh my days. Oh my... Äijät. Mistä mä löydän hyvää tiimin tähän? Mä en tiedä, pelaaks nää mun tiimiläiset silmät kiinni vai onks nää leikit tyhmiä. Mut miten nää tiimiläiset ei saa mitään aikaa? Okei. Okay. Sitä ammutaan tonne tollanen. Mä haluan nyt voittaa yhden pelin, niin että näette kuinka helppoa tässä on voittaa. Nyt silleen musta tuntuu, että meillä on ihan decent tiimi, koska nää ei oo vielä kuollut 10 kertaa. Okei, kyllä mä ehkä hiffaan, miksi tää koltto paras saama tässä muodossa. Toi aimbotto, okei. Toi pelasti mut toi uuni just. Okei, tappakaa se sinne. Hyvä. Tappakaa se koltti. Mä heti kun tää muuri hajotaan, koltti kuolee. Ja helppo. Come on, tiimi, te osaatte pelaa, teillä on aivoja. Mä laitan top 2, hyvä. Oi, ja sieltä niin... Oh. Okei. Tää on mun käsis jälleen kerran, niinku aina. Mä haluaisin vaan uhkapelaa, mutta mä saan vasta uhkapelaa seuraavassa videossa. Äijä, toi on, tota mä kutsun itsekuriksi, tiettekö sitä? Mä haluaisin nyt uhkapelaa, mutta mä otan seuraavaan videoon. Myöntäkää, mulla on ihan sairas itsekuri. Rasse on tässä eventissä joku Elon Musk. Ai niin, mä astin noin. Rasse sai rank 30 gold. Nice. Okei, kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Ai niin, tässä on yksi ihan sairas klippi tähän loppuun, minkä mä haluan näyttää teille, minkä mä vedin.